Helsinki-median uusi interaktiivinen CD-ROM-tietosanakirja tuo luonnon värikkään maailman suoraan kotiisi. Istuudu mukavasti luonnontieteilijän työpöydän ääreen. Kaikki työpöydällä olevat esineet ovat aktiivisia, joten napsauttamalla mitä tahansa laatikkoa, julistetta, ilmapuntaria, mikroskooppia tai kirjaa, pääset hetkessä tämän monipuolisen multimediahakuteoksen ytimeen. Ehkä kiehtovin näistä kaikista on pyörivän maapallon alla oleva valitsin, joka vie sinut maailman eri elinympäristöihin. Voit valita minkä tahansa 10 elinympäristöstä, vaikkapa erämaan, ja se herää eloon jännittävänä panoraamana. Käytä myös kuuloaistiasi. Kuulet kullekin elinympäristölle tyypilliset äänet. Tämä on vain yksi esimerkki CD-ROM-tietosanakirjan sisältämästä 2 tunnin äänimateriaalista. Voit tutkia jokaista panoraamaa myös suurennuslasin avulla ja tarkentaa sillä mihin tahansa haluamasi yksityiskohtaan. Kaikki elinympäristöt kuvaavat elävästi niiden eläimiä ja kasveja, joihin napsauttamalla saat niistä runsain mitoin lisätietoa. Eräs keskeisimmistä toiminnoista on katso myös -viittaus, jonka kautta pääset välittömästi tutustumaan muihin oheisaiheisiin. CD-ROM-tietosanakirja Luonto sisältää yli 50 upeaa videojaksoa ja 70 animaatiota, jotka yksinkertaisesti ja selkeästi kuvaavat elämän monimuotoisuutta maapallolla. Lintujen lentokyky perustuu niiden siiviksi kehittyneisiin eturaajoihin ja kevyen ruumiin rakenteeseen. Kun lintu lyö siivillään, se iskee alaspäin ilmaa vasten. Tämä nostaa lintua ylöspäin. Siiven kärkien taaksepäin suuntautuva työntöliike vie lintua eteenpäin ilmassa. Lintu voi pysyä paikallaan ilmassa siipien räpyttämättä, koska ilmavirta synnyttää siiven ylä- ja alapinnan väliin paineeron. Sen aiheuttamaa voimaa kutsutaan nosteeksi. Eläin- ja kasvikunta kaikkine ilmentymineen, suurimmista valaista ja norsuista pienimpiin viruksiin ja bakteereihin ovat tutkittavanasi. Mikroskooppia napsauttamalla saat vilkaista paljaan silmän ulottumattomissa olevaan maailmaan. Tiikeri on suurin kissaeläin. Pystyjuovainen turkki takaa hyvän suojavärin sen väijyessä saalista ruohikossa. Naaras ruokkii ja suojelee pentuja, kunnes ne ovat noin 1,5 vuoden ikäisiä. Nuorehkot tiikerit ovat seikkailunhaluisia ja vaeltelevat usein laajalti saalista etsiessään. Pitkät, herkkätuntoiset viikset auttavat niitä kulkemaan viidakon hämärissä. Suurilla ja terävillä kulmahampailla ne saavat tukevan otteen saaliseläimestä. Kun olet tutustunut tämän CD-ROM-tietosanakirjan ainutlaatuisiin multimedia-ominaisuuksiin, huomaat pian, että visuaalisen elämyksen lisäksi se tarjoaa laajan ja vakuuttavan tietolähteen, jonka vertaista ei ole toista.